mitään. No niin, tervetuloa Suomen Cupin 2013 toisen kerroksen arvontaan. Se on osittain maantieteellisesti painotettu, osittain edellisen kierroksen tuloksien pohjalta, ja matka- ja värihistoria pyritään ottamaan huomioon. Kun arvonta on ohi, niin parit tarkistetaan, eli matkat tarkistetaan, mutta ne ei vaikuta paremmin. Meillä on perinteisen tapaan pelikorttiarvonta. Jokaisella joukkueella on yksi kortti, ja ne on nyt näkyvissä tuossa. Mä toistan ensin joukkueiden nimet. Eli Hertta-joukkueet Helsingistä, mitkä eivät joudu matkustamaan. Hertta 1 Espoon Sakkikello, Hertta 2 Espoon Sakkikello 2, Hertta 3 Helsingin Sakkikello 1, Hertta 4 Helsingin Sakkikello 2, Hertta 5 Helsingin Sakkikello 3, Hertta 6 Hakumat 3, Hertta 7 Remi 1, Hertta 8 Remi 2. Sitten ruutujoukkueet. Helsingistä. Näistä ruutujoukkueista kaksi arvotaan Velhoja ja Järvenpäätä vastaan. Ja ruutu 1 Naatos, ruutu 2 Etvas, ruutu 3 Karde, ruutu 4 IHSK, ruutu 5 Kätylänsä, ruutu 6 Lauttasaari, ruutu 7 Matkustansa, ruutu 8 Merijaksu, ruutu 9 Karde 2 ja ruutu 10 X. Sitten ruutu 11 Velhot, ruutu 12 Järvenpää. Maakunnissa on kerhot Tampereen Porin suunnalla, Hämeen suunta Pata 1, Lahden Sakki 2, Pata 2 Hämeen Sakki, Pata 3 Akaan Sakki, Pata 4 Tammer Sakki 2, Pata 5 Tammer Sakki, Pata 6 Salon Sakki ja Pata 7 Vammalan Sakki kerro Pata 8 Porin Sakin ystävät. Tässä Pata-lohkossa Lahden Sakki ja Porin Sakin ystävät saavat kotiottelut ja muut arvotaan. Sitten on vielä jäljellä ristilohkot Itä-Suomi. Eli risti 1 ja risti 2. Pari tulee Velhoille ja Järvenpäällä. Sitten risti 3. Kahden sakki, kymmen sakki ja risti viitoinen, risti kuuton, joitsen sakki ja mitkin sakki. Arvonnan suorittaa tällä kertaa viime vuoden tyttöjen 14-vuotiaiden Suomen mestari ja koululaisten C-ryhmän paras tyttö 2012 Katariina Larionova. Tervetuloa. Ja aloitetaan ensin. Arvotaan Helsingistä kaksi joukkuetta, joiden ruutu 11 ja 12 vastustajaksi. Kuitenkin siten, että vähintään yksi liigajoukkue osuu siihen ryhmään. Voi osua useammin. Vähintään toinen pitää olla liigajoukkue. No niin, eli tuohon ryhmään nousee nyt yksi kortti lähtenvuotetusta joukkueesta. Ole hyvä, Katariina. Yksi kortti vain käännöksen. Meni lattialle, niin kuin jalkapalloarvonnoissa välillä. Ässä, eli Aatos joutuu samaan ryhmään, missä on Velho, Järvenpää ja Aatos. Ja sitten mikä tahansa käy tuosta samasta kasasta samaan ryhmään. Eli ruutu 4, joka on IHSK. Ja näin poistetaan sen tuolta. Ja tämä jää nyt omaksi ryhmäksi. Ja nyt Helsingin kortit kaikki yhdistetään, eli Hertta- ja ruutukortit sekoitetaan. Mikä on näin lauteen asioita?
Eli nyt tulee suoraan sitten pari ja kotivieras tasoitetaan, mikäli se on kilpailuissa. Ensimmäinen kotijoukkue. Hertta Kakkonen, eli se on ESK Kakkonen. ESK vastustaja. Kympi, eli X. Sitten seuraava pari. Hertta Nelonen, eli HSK Kakkonen. Ja pelasi kotona edellisesti Oskolle vastustaja. Ruutu Viitonen, Käpylän sakkikerho, eli Käpylä saa kotiottelun. Käpylä, Helsingin sakkikotu kakkonen. Seuraava pari. Hertta Kasi, Remi Kakkonen. Ja sitten seuraava. Eli Ruutu Viitonen oli, mikä viimeksi minä nostin? Siis mä laitan tuon. Ruutu Kakkonen, eli Remi Kakkonen kohtaa Eetta Basin. Ja sitten seuraava. Kolmonen, eli Kardio kohtaa. Seuraava. Hertta Viitosen, eli HSK kolmosen. HSK kolmonen saa kotiedun, Kardeen menee vieraisiin. Sitten seuraava pari. Ruutu Kassi, Eri Rassu. Jos on parit ovat siis seuraavat. Esko on sakkikerro 2, Näks, Käpylän sakkikerro 2, Remi 2, Etkos 2, HSK 3, Kardeen, Meriratas, HSK 1, Lauttasaari, Remi 1, Katinkylä, Esko on sakkikerro 1, Kardeen 2, Hakumatti pelas vieraista ekalla kierroksella, eli Hakumatti saa kotiin edun. Hakumatti karkasi. Helsingin joukkueet on arvottu. Siirrytään maakuntiin. Arvotaan pari ryhmästä Velhojärvestä ja Aatosta ja Itä-Helsinkiin. Kyllä yhdessä. Tämä on
Eikä myöskään Tampereen ykkösen kakkosjoukkue, kuten ei Helsingissäkään osunut. Eli ensimmäinen kotijoukkue, Pata Kasi, eli Porin Sakin ystävä. Ja vastustaja Pata Kolmonen, eli Akra Sakki. Seuraava pari. Pata Nelonen, eli Tammersa 2. Ja vastustaja Pata Viitonen. Ei käy Tammersa 1. Mutta seuraava ottelu, niin sitten otetaan seuraava kohti. Pata Kuutonen, eli Salon Sakkikerho. Tampereelle vastustaja Pata S, eli Lahdessa 2 kotona ja Tammersa 1. Ja viimeinen pari Pata 7, Vammala kotijoukkue ja vieraissa. Vieraissa on Pata 2, eli Hämeenlinnassa. Länsi-Suomen parit ovat Porin Sakille tekevät Akan Sakki, Tammersan 2, Salon Sakki, Lahden Sakki, Tammersan 1, Vammalan Sakki ja Hämeenlinnan Sakki. Ja todetaan jäljellä jäävät joukkueet seuraavat parit. Mihin tulevat Lahden Sakki vastaan Ymen Sakki ja Joensuun Sakki kerho vastaan Liikkeen Sakki kerho. Parit tulevat hetken päästä tekstitelekson sivuille. Kiitos. Arvon on suorittaja Katariina Joonova. Arvonta on päätetty.